Moi! Jokaisella meistä on joskus vähän vaikeuksia oman ulkomuodon kanssa, kun tuntuu, että joku on niinku vialla. Joku voi ajatella, että on jotenkin vääränlainen tai vaikka jotenkin huonompi kuin muut, ja tällaisia fiiliksiä on ihan okei käydä läpi. Arjessa nämä esimerkit voi olla esim. Sitä, että pelkää mennä vaikka koulun uintiin, kun pelkää, että mitä ne muut ajattelee siitä sun kehosta, tai tuntuu, että ne kattoo sua vaikka vähän vinoon. Tai sitten joku voi ajatella, että ei jotenkin tarpeeksi hienoja vaatteita tai jotain. No tänään mulla on juttukaverina Galaxista tuttu Santtu! Moro! Tänään me tosiaan Jassun kanssa jutellaan näistä erilaisista ulkonäköpaineista ja itse asiassa vähän pohditaan, että millaisia paineita me kaksi ollaan koettu. Tää on Yle Galaxy! Ei! Tää on Yle Mix! Miksi me ollaan sitten niin epävarmoja sen suhteen, että miltä me näytetään? No, vaikka esimerkiksi sosiaalisessa mediassa sä näet tosi paljon ihmisiä ja sulla voi tulla sellainen fiilis, että hei, mäpäs haluan näyttää tuolta. Ja tää taas voi väärentää vähän sun minäkuvaa ja kauneusihanteita ja sit voi olla vaikka vaikea katsoa ihan vaan peilistäkin. Joskus kans ne tykkäyksien määrät saattaa stressata. Et jos on silleen, että voi ei, miksi mä en saa tykkäyksiä tai miksi toi tyyppi saa niin paljon tykkäyksiä enemmän kuin mä? Mä kävin jututtaa Veera Biankkaa, jolla on kans ollut vähän ongelmia oman ulkonäkönsä kanssa. Ja Veera on tosiaan bloggaaja, joten se viettää kans aika paljon aikaa somessa ton työnsä puolesta. Moi, mä oon Veera Biankka, 33-vuotias somevaikuttaja ja bloggaaja. No mun eka ehkä semmonen konkreettinen muisto on ekalta luokalta. Silloin mä sain ekan kerran niinku jotenkin konkreettisesti semmoista niinku koulukiusaamista. Mun haukuttiin läskiksi ja räkänokaksi, muistan ne ikuisesti, ja sit mun sukunimeä, siinä oli jotain vikaa. Silloin mä päätin, että kolmanteen luokkaan mennessä mä niinku laihdutan, koska muistan, että ne kolmosluokkalaiset oli jotenkin jo semmosia cooleja ja aikuisempia ja pukeutui hienosti ja oli tyylikkäitä, että mä haluan sit kans olla. Millaisia vinkkejä sä haluaisit antaa sellaiselle tyypille, joka kamppailee näiden ulkonäköpaineiden kanssa? Mä toivoisin itse, että mä voisin kertoa sille nuorelle pienelle itselleni, että ne on kaikki sun päässä ja ne on kaikki tullut sieltä ympäristöstä sun päähän. Että jotenkin mä toivoisin, että nuorilla olisi enemmän mahdollisuuksia ympäröidä itsensä näköisillä ihmisillä. Ja mä toivoisin, että yhteiskunta ja sosiaalinen media ympärillä jotenkin mahdollistaisi sitä vielä enemmän, mitä tällä hetkellä. Mites sit toi some, millainen vaikutus sillä on tähän aiheeseen? Jotenkin mulle some toimii sellaisena, että esimerkiksi mä postaan monesti kuvia, kun mä näen ne ensi kerran, mun ensimmäinen reaktio on se, että mä en näytä hyvältä ja mä en postaa tätä. Ja aikaisemmin mä en olisi postannutkaan. Mä pyrkin haastaa itseni siihen, että ei, tässä on iloinen ihminen kauniissa paikassa, hienossa mekoissa, mulla on hyvä fiilis, tää on kaunis kuva. Ja sit mä oon jakanut sen ja sitten kukaan muu ei ajattele, että hei, itse asiassa sulla on vähän tossa tollanen makkara tai jotain, mitä siellä omassa päässä käy läpi. En mä usko, että kukaan meistä ehkä ihan täydellisesti pääsee ulkonäköpaineista eroon. Että kyllä mäkin niistä edelleen kamppailen, mutta se ei ole ehkä se ei niinku kuluta muuta energiaa tai vie mun päivästä liikaa aikaa. Toi on kyllä tosi hyvä pointti Veeralta, että oikeasti suurin osa ulkonäköpaineista on pelkästään siis täällä. Siis hetkinen, mitä tää oikein tapahtuu? Ootko hankkinut itsellesi jonkun uuden juontoparin? Kia, tää ei oo sieltä, mitä tää näyttää. Santtu on täällä nyt yhdellä videolla vierailemassa. Kukaan ei sua tässä koita korvata tai mitään. All good. Okei, okay. No mistä te edes puhutte? Ulkonäköpaineista. Okei, okay. No jatkakaa sitten. Niin, no, kuten mä olin sanomassa, niin tosiaan välillä ulkonäköpaineet on täällä. Ja niitä on silloin tosi vaikea sivuuttaa. Sä taisit soittaa Joensuuhun tästä asiaa? Joo, mä soitin Sami Petterille ja se kertoi mulle yhden syyn, että miten niitä ulkonäköpaineita syntyy. Ja se oli semmoinen, että mitä mä en ollut ainakaan itse vielä tajunnut. Mistä sä ajattelet, että ulkonäköpaineet johtuu? Ulkonäköpaineet on ihan oikeastaan, jos mietitään meidän lapsuutta, että kun me synnytään ja ollaan lapsia, niin meillä ei ole odotuksia ja semmoisia niin kuin, no odotuksia sen ulkonäön suhteen. Eli me ollaan tavallaan puhdas kangas sen suhteen ja me rakastetaan omaa kehoa ja itsemme ihan niin kuin 100%. Mutta sitten tavallaan elämä tuo odotuksia. Tietysti tässä ajassa sosiaalinen media luopi omaa odotusta, mutta ihan kotona, jos oma äiti tai isä arvostelee omaa ulkonäköään, niin se saattaa sitten siirtyä lapseen ja nuoreen, että rupeaa kyseenalaistamaan itsessäänkin sitä asiaa. Vaikka äiti usein diettailee, niin sitten saattaa tulla semmoinen ajatus, että pitäisikö minunkin diettailla. Tai että usein lapsi näkee tai nuori näkee oman äitinsä ja isänsä niin semmoisena kauniina ja täydellisenä. Ja sitten kun ne ei itse näe itseänsä täydellisenä, niin sitten se onkin semmoinen tilanne, että
kun minä olen aikaisemmin nähnyt itteni täydellisenä. Ja tavallaan, että sieltä sitten tulee se ulkonäköpaine. Mutta tässä hetkessä tietysti sosiaalinen media itsessään on sellainen suuri vaikuttava tekijä. Eli meidän ympäristö ja se, miten meille puhutaan, vaikuttaa siihen, että miten me nähdään itsemme. Jep. Kyllä mullekin on niin kuin tosi usein sanottu, vaikka mun aknesta, niin kuin joku ihmiset mun ympärillä. Mäkin muistan jossain kohtaa, että joku meidän luokkalaiset yläasteella, tai ei nyt luokkalaiset, mutta tunsin ihmisiä, jotka siis poikia, jotka käytti niin kuin finnivoidetta, joka peitti ne. Ja sitten kun omalla tavallaan, miksi sä halusit peittää ne, koska aika monella muullakin oli niitä. Ja tuntuu, että sitten loppupeleissä kun miettii nyt jälkikäteen, niin ei kukaan olisi, ei kukaan ikinä kattonut ketään sillä ok, tuolla on niin kuin akneenaamassa, että hyi. Kyllä mäkin muistan, että silloin mä vaan halusin saada sen piiloon, mutta nyt mä vaan ajattelen, että se niin kuin sattu enemmän. Tai nyt mä en ajattele, että se suurin haitta oli se, että se näkyi, vaan nyt mä ajattelen, että se oli oikeastaan aika tuskallista, koska se sattui. Se sattui. Ja sitten niin kuin mullakin on se, että mä olin vielä niitä ihmisiä, jotka oli niin tyhmiä, että mä revin niitä. Niin sitten mulla on tullut, että mulla on arpia ihossa ja kaikkea muutakin, jotka niin kuin haittaa nyt jälkikäteen, koska siis sehän olisi voinut olla hoidettavissa silloin. Ainahan sitä ei pysty hoitamaan, mutta sen olisi niin kuin voinut hoitaa, jos mä olisin tiennyt, mitä mä teen. Toinen juttu, mikä mulla on sitten ollut, on kun mulla on tässä nenässä luomi, tämmönen, ja sitten kaikki, oikeasti TikTokissa ja kaikissa kommenteissa tulee aina silleen, että Jassulla on joku näppylä nenässä. Mä oon silleen, että okei, ensinnäkin se on luomi, ja toisekseen silleen, mitä väliä? Että kyllä mäkin olin sitten nuorempana, että mä olin silleen, että okei, heti kun mä täytän 18, niin mä menen johonkin leikkaukseen ja otan sen pois, koska sitten, no kyllä se häiritsi mua, koska sitten ala-asteella mua kiusattiin silleen, että mua sanottiin vaikka noidaksi, koska niillähän on aina joku semmoinen niin kuin tosi iso semmoinen möykky tossa, niin sitten kaikki, että Jassu on ihan noita, niin kyllä mä olin, että mä otan sen pois. Mutta nyt mä oon ajatellut, että se on oikeasti, että mä näytän erilaiselta, koska mulla on se, ja sitten se on niin kuin hyvä asia. En mä tiedä, mun mielestä noidut olisi tosi kiva, olisi sellaisia, että on vähän erinäköinen kuin muu. Toinen asia, mikä meitä molempia varmaan yhdistää, on se, että kun me ollaan molemmat aika lyhyitä verrattuna johonkin keskivertoon, ei nyt silleen mitenkään niin kauhean lyhyitä, mutta ei olla, ei olla. Ei olla lyhyitä. Ei olla lyhyitä. Ei olla lyhyitä. Niin siitä on kyllä oikeasti saanut kuulla. Siitä on saanut. Mä saan kuulla edelleen. Ei se haittaa, mutta muistan kyllä, kun mä olin tosi epävarma siitä, miksi mä oon näin lyhyt. Ja sit nykyään mä oon sillä sporttisesti matala, rum, täällä tullaan, niin kuin, että mennään. Ja. Mut ainoa asia, missä niin kuin, pituudesta on ollut vähän sillä lailla, mä oon vähän sellainen, voisi olla vähän pidempi, on se, on kaksi tilannetta. Oli silloin, kun jos sä käyt jossain yleisötapahtumassa, sit sä et näe kunnolla. Sieltä ei oikein, ikinä ei näe, se on, Ja sit toinen kerta oli se, kun mä tanssin vanhat ja mun pari ei voinut käyttää korkkareita, koska se olisi ollut mua pidempi. Anteeksi, mä olin sun pari ja mulla oli korkkarit. Käytitkö sä korkkareita? Joo, mulla oli korkkarit. Mä otat, sulla on minun. Ai mitä, istäkö mitään hätää. Anteeksi, mä muistan kyllä käyttäneeni korkkareita. Okei, no nyt me ollaan puhuttu semmoisista asioista, mistä me voidaan nyt olla sitten, no mut ne oli ja ne meni, mutta onko sun vielä niin kuin jotain, mikä tavallaan olisi nyt läsnä vielä tässä hetkessä joku ulkonäköpaine? Urheilijana tulee välillä vähän sen tunne, että pitäisi olla tiedä, vähän tiimimmässä kunnossa tai enemmän lihaksikas. Ja tavallaan kyllä mä koen sit ulkonäköpaineita edelleen, mutta en ehkä ihan läheskään, tai en todellakaan läheskään niin paljon kuin nuorempana. Vaikka mä sanoin äsken, että mä olin suht fine sen akneen kanssa, niin kyllä se sitten vieläkin on ehkä jotenkin, no kun sitä aknea vielä on, ja sitten just kun kuvataan, ja sitten tulee aina semmoinen, just että mitä puhuttiin, että tulee semmoinen, että ne pitää peittää. Niin sitten jos mä oon silleen, että voi ei, nyt mun nousee joku ihan sika iso finni tohon, ja meillä on kuvaukset tänään, niin sitten siitä tulee, mut kyllä mä nyt kun ajattelen, että ei mulla sit ole enää mitenkään yhtä vahvasti tai ainakaan niitä samoja ulkonäköpaineita niin paljon sit kuin joskus ennen, että en mä stressaa enää sit jostain, että näytänkö mä tarpeeksi suomalaiselta tai jotain. Et se on nyt ihan se ja sama ja kyllä se sit, niinku, kyllä se sit on niin, että aika parantaa. Et se on tyhmää sit odottaa se aika, mutta se nyt näin mä menee niin, että aika oikeasti parantaa. Jep. Mä jäin muuten miettimään, että onko jotain tapaa, millä jokainen meistä voisi vähentää tota pinnallisuutta? Jos mietitään kehumista, niin siinäkin olisi tosi tärkeää, että ei aina kehuta toista välttämättä ulkonäöllisesti just, että onpa sulla kauniit silmät, onpa sulla upea hymy, vaan että niitä ominaisuuksia kehuttaisiin. Että hei, sinä olet aivan älyttömän ihana tyyppi. Että niin kun, että tosi ihana on sun kanssa keskustella. Vaikka niin kuin tässä, että sinä olet ihan huipputyyppi ja sun kanssa ihana keskustella. Ihanaa, kiitos. Samoin nyt mun päivä on niin kuin, mä voin nyt... Mä leijailen sellaisten pilvien päällä.
Kiitos, kun katsoit tämän videon ja toivottavasti tämä video sai sut huomaamaan, että sä et ole yksin tällaisten ajatusten kanssa ja että me kaikki tosiaan näytetään erilaisilta. Ja sehän olisi ihan sikatylsä, jos kaikki näyttäisi samanlaisilta. Et ehkä ne kliseiset sinä riität ja olet täydellinen sellaisena kuin olet, ei ole mitään niinku tuulesta temmattuja höpöhöpöjuttuja pelkästään. Ja muista, että jos se oikeasti huolestuttaa, niin sä voit olla yhteydessä jokin aikuiseen, esimerkiksi sun huoltajaan tai vaikkapa koulupsykologiin. Tai jos sulla on tällainen hyvä kaveri niin kuin mulla Jassu tässä, joka on luotettava ja reilu, niin sä voit kertoa myös sillä. Mm. Ja kiitos sulle, Santtu, että tulit meidän videolle mukaan. Kiitos, että sain tulla. Toivottavasti Kiian ei kauheasti suuttunut. Mä koitan lepytellä sitä. Mä ja sä nähdään ensi kerralla. Sut me päästään takaisin galaksille, mutta joo, hei, nähdään ensi kerralla. Moi! Moi.